ESP:n toimintahan perustuu jarruihin ja täten voisi olettaa, että joutuisampi ajaminen ei ESP-päällä onnistu. Näin ei kuitenkaan asia välttämättä ole. Vuoden aikaan nähden kenties hieman yllättäen alkavat haastavimmat kelit autoille täällä etelän suunnalla olla menneen talven lumia. Eli jos haluaa harjoitella autonhallintaa meille suomalaisille tutuilla keleillä, on mentävä pohjoiseen. Toimittajamme oli suunnattava Kuusamoon, paikkaan, jonne eivät lumirajan vetäytymisen seuraukset ole vielä yltäneet. Pelkkä paikkakunta ei kuitenkaan riitä. Toimittajamme tarvitsee vielä opettajan, mentorin, oman Obi-Wan Kenobinsa. Jep, Juha Kankkunenhan se siinä. Hän ei ehkä osaa käyttää lasermiekkaa, mutta voimme sanoa, että tämä nelinkertainen rallin maailmanmestari, hän tietää jutun jos toisenkin autonhallinnan saloista. Juha Kankkunen Driving Academissa opetellaan ajonhallintaa uusien Volkswagen henkilöautojen puikoissa. Toimittajamme valinta oli vakiokuntoinen ja nelivetoinen Golf. Autossa oli 2 litran ja 140 hevosvoiman turbodieselmoottori. Sitten itse asiaan. Nämä ESPit kehittyy koko ajan. Enemmän niihin tulee tuntoon. Ne oli aikaisemmin niin raakasti tietokoneohjattuja, että se hävitti kaiken tuntuman tiehen ja muun. Että se löi sen auton niin polville, että se ei mennyt mihinkään. Joo. Kun nythän sä pystyt suht tällaista vauhdikasta ajamista tällä ajamaan, mutta turvallisesti. Ja se, että itsellä ennakkokäsitys etuvetoisella varsinkin Espillä ajaa, niin SP ei anna yliohjaa, mutta kyllähän tässä näkee, että kyllähän se se antaa aika paljonkin yliohjaa. Se antaa aika paljonkin, mutta siis sellaisen holtittoman luisuun, niin kuin näet, niin tämähän ei laske. Mutta kuitenkin, että siinä on sen verran tuntumaa, että se antaa kuitenkin tämän auton hiukan luistaa. Ja just nelivetoisuus auttaa siihen jo. Sun valintas talviautoksi Suomeen on nelivetoinen auto. Ehdottomasti nelivetoauto, nastarenkaat ja ESP siinä. Ja sitten ESP pois päältä. On harva auto, jonka otat kaupasta esimerkiksi pystyt tälleen ajamaan. No mitä jos Haldexista sitten esimerkiksi Audin käyttämään tai isommissa Audeissa olevaa Torseenia vertaa? Torseeni on hyvä. Se on suhteellisen kiinteä neliveto, mutta se täytyy myöntää. Torseeni on äärettömän hyvä. Joo. Et jos sanottaisiin Torseeni ja Haldexin hyvät ja huonot puolet jaoteltaisiin, niin miten sä jaottelisit? Torseeni, se on paras. Siitä ei pääse mihinkään. Oli aika laittaa poikamme ruoriin. Ei muuta kuin kovaa.